Oho, ai katos. Kamera käy. Jees, eli äitien päivä 2017, 14.5. Ja mä halusin yllättää mun oman äitini vähän eri tavalla tänä vuonna. Mä oon yleensä kirjoittanut aina jonkunlaiset riimit ja käynyt kylässä, mut nyt mä ajattelin, että hei, mä voisin kuvata jonkunlaisen tämmösen videon ja se mikä idea tässä on, niin mä haluan niin kuin ylipäätään niin osoittaa äitille kiitoksen ja kaiken rakkauden sille duunille ja muulle mitä se on tässä meikäläisen ikäni tehnyt niin koko perheelle kuin mulle. Äiskä on kaikille, tai ainakin suurimmalle osalle ihmisistä, se kaikista tärkein ihminen. Mulle etenkin äiti on kaikista tärkein ja mahtavin nainen, mitä mä tunnen. Ja mä oon niin kiitollinen, että mun äiti on just se mun äiti, mitä se on aina ollutkin. Ja mun äiti on siis aina tukenut mua kaikessa, niin silloin kun mä oon ollut peruskouluaikana koulukiusattu ja hyvin pohjalla. Äiskä aina seisonut mun vierellä ja osoittanut sen rakkauden mua kohtaan sekä muuta perhettä kohtaan. Ja äiskä on mulle maailman suurin asia, ihminen, kenestä mä en halus luopua ikinä. Ja mun mielestä niin kun oikeesti rehellisesti voin sanoa, että äitien päivä pitäisi olla joka ikinen päivä vuodesta. Ja ehkä joku päivä voi olla iskänkin päivä, mutta henkilökohtaisesti mulle ei ikinä sellaista ole. Ja ennen kaikkea äiskä on ollut aina mukana mun musahommissa, jalkapallossa, tapahtumien tuotannoissa, ihan kaikessa mitä mä oon ikinä tehnyt ja harrastanut. Ja ylipäätään se duuni, mitä äiskä on tehnyt niin kuin koko meidän perheen eteen, on ennen kaikkea oikeasti niin suurta ja mahtavaa ja arvostettavaa. Mä tiedän paljon sellaista tapausta, että monessa asiassa ei välttämättä vanhempi ole jaksanut enää. Meidän äiskä on jaksanut aina. Meidän äiti on mun mielestä oikeasti maailman vahvin nainen, mitä mä tiedän ja tunnen. Se on ollut aina sitä. Se on ollut aina perheen puolella. Ylipäätään on ollut myös se kaikki kuri meidänkin perheen sisällä. Mulla on mahtava perhe kaikin puolin. Veliä ja sisko. Ja ne on kaikki mahtavia ihmisiä. Ja mä tuun aina rakastamaan teitä jokaista. Mutta on äitienpäivä ja äidille tehty video. Ja mä haluan, että sä tiedät äiskä, että mä oikeesti arvostan kaikkea sussa. Kaikkea sitä duunia, mitä sä oot tehnyt meidän perheen eteen. Ja mä oon kiitollinen siitä, että just sinä oot mun äiti. Hyvää äitienpäivää sulle. Sä oot oikeesti todella rakas.